että jos ei ihan vielä tiedä sitä omaa juttua, niin sitten voi kokeilla vähän. Ja meidän koulussa, kun on se kansainvälisyyslinja, niin on tosi niin kuin helppo ja hyvä opiskella toisellakin kielellä. Kalajoella on tosi laajat harrastusmahdollisuudet ja niitä tuetaan koulun puolesta ja muun muassa kesätyömahdollisuudet on tosi laajat täällä. Kaikista erikoisinta ja tämmöistä yllättävintä, että kuinka opettajat niinku pystyy joustamaan tosi paljon ja jos opiskelija tarvii apua, niin opettajat on valmiita antaa tukiopetusta ja auttaa. Erikoisinta on ehkä se, että ihmiset on tosi mukavia ja tosi sosiaalista porukkaa.